Jyväskylän taloudellisuus ajoissaan perinteisesti ollut mukana autourheilumme huippuja. Tänä vuonna muun muassa J.J. Lehto. Voitto mielellä tietenkin. Viime vuonna meni vähän harjoitellessa. Mika Häkkinen. Olen erittäin iloinen olla välillä tämmöisessäkin urheilumuodossa mukana. Kisaan oli ilmoittautunut 73 autokuntaa, joista 7 on pohjoismaisia lajin huippuja. Ajohan on samalla Suomen mestaruusosakilpailu ja Pohjoismaiden mestaruusosakilpailu. Mukana on suomalaisten parhaimmisto eri luokissa, joita on kaiken kaikkiaan 10 bensiinikäyttöisille ja 5 dieselkäyttöisille sekä 1 muulle polttoaineelle. Kisan suojelijana on ympäristöministeriön kansliapäällikkö Lauri Tarasti. Ajo ei ole niin helppoa, miltä se näyttää. Mika Häkkinen sijoittuu 16-satasten katalysaattoripelien luokassa 15. Keskikulutus hänellä on 6,5 litraa. Matti Alamäki puolestaan ajaa alle 2-litraisissa. Hän sijoittuu 7. keskikulutuksella 6,67. No mitä, ihan hauska päivä ollut. Ihan hyvin meni kaikki meillä, ettei ole mitään ongelmaa. Ja J.J. Lehto on samassa luokassa 8. Keskikulutus 6,99 litraa. Kyllä mä yritin ainakin niin kuin tosissaan säästää tällä kertaa. Niin, että kukako kilpailun voitti? Vaikea sanoa, se luokkia on paljon, mutta Heikki Salaja kiersi Diesel Daihatsulla lenkin. Keskikulutus oli 4,09 litraa. Se oli päivän pieni lukema.